Mustis ei. Mustis tänne. Mustis tänne. Mustis. Mustis tänne näin. Tuus tänne näin. Tules tänne näin. Tule tänne näin. Tule tänne näin. Koirat hukkui jonnekin tonne. Ei näy. Tcha tcha tcha. Hukkuvat jätkät kokonaan. Mustis! Hyvä. Mustis, tule! Sieltä tuli. Mihin puffi jäi? Häntä näky. Nyt ei näy mitään. Liian. Ai itto. Puffi hukkuu sinne kokonaan. No! Mihin puffi jäi? Puffi! Tänne näin! Tänne näin! No tule, tule nyt! Tytöt meni sinne, niin mut et sä sinne lähe. No niin, tule, tule nyt vaan! Tonne noin! Sinne niin! Mene, mene! Sinne niin! No niin, mene vaan. No mene, mene. Ei ku toiseen suuntaan. Mustis. Mustis. Toiseen suuntaan. Sinne niin. Mene, mene. Mene. No niin. Mene, mene. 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 Mene! Ai pyörimään sinne. Vielä näkyy puffi häntä. No voi hitto sun kanssa, oot sä vähän pöliä. Ootko? Ei, ei, ei! Voi helee kutti, kun sä olet helemä. Noni, mene. Äkkiä portin tielle. Siihen tarvitsee tuoda se yksi pressu tai aidan pätkä. Hävii sinne taakse kokonaan. Noni! Hyvä! Mustis! Tule vaan! Puffi tulee! Tule, tule! Jee! Sinne vaan, mene vaan.
Mene vaan. Mene ympäri, mene. Mene vaan. Mustis. Toiseen suuntaan. Mene vaan. No mene. Eiku toiseen suuntaan. Sinne niin. Eiku pyöriä pitää. Oi hitto. Takana ei näy ollenkaan. Edes häntä on niin paljon lunta. Hyvä. No niin, sinne niin. Pusus. Jano tuli. Ja hiki. Oi hittoa. Oi hitto, kun on kiva. Hyvä mustis. Mene vaan. Mene vaan. Joukahainen. Älä ihmettele niitä nyt, mustis hei. Tuus tänne tule. Nyt on tainnut loppuun voimat. Onko nyt loppunut voimat, onko? Häh? Onko? Lähdetäänkö nyt kotiin?